tarina liittyy forssalaiseen erittäin tunnettuun persoonaan, maisteriin. Potilaisten yleensä nimi sanotaan niin, että tästä mun ei tarvitse maisterin nimeä sanoa, mutta kaikki tietää, kenestä on kysymys. Eli maisteri oli tämmöinen 6L-ylioppilas, joka sitten lähti opiskelemaan, opiskeli erittäin hyvin arvosanoin Turun yliopistossa. Mä opin hänet jo Turussa tuntemaan, mutta sitten kun Turussa oli yliopisto vieressä se Hämeen portti, niin se Hämeen portti oli sinne, minne maisteri pakkas vähän menemään usse. Ja hän oli meillä sitten, joskus kun hän sai vähän deliriumia, niin hän oli meillä sitten hoidossa. Mä olin siihen aikaan psykiatrial sijaislääkärinä, niin hän oli siellä välillä. Ja sitten me silloin aina ajateltiin, kyllä maisteri joskus jonkun tappaa varmaan siinä deliriumissa, mutta hän oli hyväluotoinen mies, koska hän ei vahingoittanut ketään. Ei tahallansa, että hän oli siinä mielessä erittäin hyväluotoinen kaveri. No sitten niin, siellä oli psykiatrialla oli semmoinen tapa, että niin siellä niin silloin aikaa tuli tämmöinen moderni psykiatria, että ei lääkärilläkään ollut mitään vaatteita, taidolla takkeja eikä mitään tunnuksia. Niin kun tuli iltavuoroaika, niin maisterihan meni osastolla kotiuttamaan ihmisiä, että toi on silloin semmoinen ja lausu latinankielisiä termejä. Ne oli ihan puutaheinä ne termit, mutta se kotiutti niitä potilaisia. Sitten ruvettiin huomaamaan, että täällä käykin ylimääräinen lääkäri yöllä ja esiintyy lääkärinä. Ne oli maisteri tietty. No sitten kun mä tulin forssaan, niin mä huomasin, että kappas vaan. Maisterihan on forssasta kotosi. Ja meillä oli sitten monta tämmöistä häniä. Ensimmäinen, kun mä näin, hän oli sitten jo ruhaamattomasti enemmän alkoholisoitunut. Ja me oltiin tuossa, niin rouva Pippisöldi, joka oli tämmöinen tunnettu forssalainen kaupunkivaltuutettu ja erittäin fiksunainen, niin me oltiin lähdössä reissulla. Ja se oli ihan siinä 80-luvun alussa, niin lähdettiin Turkuun tutustumaan linja-autoon. Se on tuossa tapahtunut tuossa linja-autoaseman edessä. Niin maisteri tuli vastaan siinä. Ja kattoi ja kiroili pari ja tarttui niin kuin rouva Pippis oli tästä kraiveleista kiinni ja nosti. Mä katsoin, että kukaan mies ei tee mitään, että mitä nyt tapahtuu. Tiesin, että hän on tarkoitus, että jos joku mies tulisi siihen väliin, niin hän löisi sitä. Mutta ei tullut. Mä menin sitten kysymään ja sanoin, että antakas rouva Pippis oli olla, niin se kääntyi mun puoleen. Niin kuka helvetti sä olet niin rumaa ja lihaavakin vielä. En mä ollut silloin puoltakaan siitä, mitä nyt olen. Mutta sitten sit mä sanoin, että tajusin yhtäkkiä, että tämähän on maisteri. Sitten kuules nyt maisteri, että laske rouva Pippis oli irti, että ei tässä nyt mitään ole. No sit hän piti siitä, että hän sanottiin maisteriksi. Se oli se kunnianimi hänellä silloin. Ja niinpä siitä asti me oltiin maisterin kanssa aina hyvissä väleissä. Ja siitä hyvissä väleissä olemisesta seurasi se, että kerrankin jouluaattona mä tulin, tai joulupäivänä mä olin aaton ollut kotona Kuusistossa. Ja sitten mä tulin joulupäiväksi päivystymään, niin kuin aina tämmöisille aatto- ja juhlapäivinä. Mä olin takapäivystäjä aina sitten silloin. Mä tai Vänttinen, niin meidän meillä se lankesi se takapäivystys. Ja sitten niin istuin siinä poliklinikalla 9 AM, että onko jotain töitä, niin tulee kirurgiaosaston osastohoitaja ja sanoi, että olisiko täällä miespuolista lääkintävahtimestari. Sitten se näki mun ja sanoi, ai Ritva on täällä, hyvä, tämä työ on Ritvalle sopiva. Et maisteri on tullut yöllä osastolla, silloin pullo lasoli ollut mukaan ja se on juottanut pari potilasta, hei saa sitä pois sieltä, eikä siellä ole. Ja sanoi, että kuulostaa mun hommaltani. Ja sitten meni maisteri makas siellä, hän oli pitkä, iso kokoinen korstomies, niin se makas siellä päivähuoneen tämmöisessä nojasohvas. Ja jalat oli toisella kaiteella ja sitten pää toisella kaiteella. Ja mä menin sinne ja sanoin, että jumalauta maisteri, älä tuu tänne mun potilaitani juottamaan, kun muutenkin ovat kipeitä. Sitten hän heräsi, itse asiassa olenkin juuri lähdössä. Hän otti sen lasolpullon siitä. Sitten hänellä oli muovilla siihen, hän kaatoi sinne klut ja joi sen. Mä sanoin, että juu, nyt lähdet. No sitten me lähdettiin käytävää myötä ja mä ajattelin, että toi on sen verran tuiskeessa. Sanoin, että nyt mennään kauniisti alas. Ja me oltiin toisessa kerroksessa silloin vielä, että oli 2 portaat olisi oltu ja ne oli jyrkät ne portaat. Mä ajattelin, että mä en voi ton kanssa mennä portaissa, että jos se tulee päistikkaa alas sieltä, niin se saa kallovamma. No ei, mä sanoin, että mennään hissi. Sitten mä sanoin, että mulla on uusi valkoinen takki päälle, että nyt ei kläpitä yhtään, että pidä läpit irti. Ei, mä en mitään sano, maisteri, hän oli oikein tiitty. Sitten mentiin ulos siellä ja sitten hän rupesi kääntämään sätkää siinä, että käännän sätkän tässä, että tulee niin tupakaan, niin mä sitten, että juu, sä oot tässä istua sisällä kääntää, mutta se on ulkopoltettava. Sitten hän sanoi, että kuule, me asutaan tuossa sairaala vastapäätä. Tuu joskus ja jutella, että sä oot vähän helvetin hauska nainen, että jutella siellä. Mä sitten sanoisin, että ei, kyllä mä joskus tulee, katsotaan nyt sitten.
Sitten päästään ulkopuolelle. Aivan ihana talviaamu. Lamminrannas puut oli kaikki semmoisessa huurteessa ja aurinko paistoi ja oli pikkasen lunta. Oikein semmoinen niin hieno talviaamu voi olla. Ja maisteri sanoi mulle, että kuule Ritva, mä laulan sulle. Ja sit se aloitti laulu ja siinä me sit kaulakkain laulettiin Varpunen jouluaamuna. Enkä mä muistanut yhtään. Mä vedin sopranoa ja maisteri basso ääntä kaksiäänisesti. Ja enkä mä muistanut yhtään valkoistakkia, niin että tuliko likaiseksi tai ei. Mut sit tuli potilaiden omaisiin sisällä jouluun. Ja ne jäi sit odottamaan kaikki sinne käytävään. Ja odotti siellä kattelijaa sit. Ja sit kun mä tulin sit, toivotettiin maisterin kanssa toisillemme hyvää joulua. Ja sitten niin sit kun ne jäi siihen käytävään, niin sanoi, että kyllä tohtorin kaikkia tarvitsee tehdä. Ja sitten, ei mitään, mä mitään sitä väkisin tehnyt mielelläni. Mä maisterin kanssa hyvää joululaulua laulo. Itse hänellä on niin paljon hyvä ääni, että siitä laulusta riitti oikein. Aina kun mä maisterin muistan, niin tai laulan Varpunen jouluaamuna, mä muistan maisteria suurella lämmöllä. Harva ihminen tämmöisen niin kuin legendan kanssa on saanut olla simmottu jutella, että tunsi sen inhimillisyyden ja ihmisyyden siinä. Me tultiin asuntoa katsomaan tänne Forssaan 1,5 vuotta sitten. Ja oli helmikuu ja oli paljon lunta ja parkkipaikalle autolla tultiin. Ja sitten mä jäin kysymään, sitten kun tuli semmoinen papparainen siihen Kiijalla, että mihinkä täällä saisi vieraspaikkaa, että onko autolle. Ja se pappa sitten näytti, että mihinkä saa auto, mutta hän jäi siihen pyörimään, että vähän, että ketä me ollaan ja millä asialla varmaankin. Ja sitten niin mies sai auton parkkiin, niin hän vaan oli siinä ja sitten hän kysyi vähän, että mihin me ollaan menossa. Ja mä sitten sanoin, mihin me ollaan menossa asuntoa katsomaan. Ai mistä hän kysyi? Mä sitten kerroin, että mistä, ai jaa, minä asun siinä rapussa. Minäkin myön asunnon. Minä myön vasta kesällä. Tulkaa katsomaan minun asuntoa. Mä sanoin, että ei me ehditä, että on 10 minuuttia aikaa. No tulkaa vaan nopeasti katsomaan. Ja me mentiin katsomaan sitä asuntoa ja sitten me oli välittäjän kanssa treffit sitä asuntoa, mitä me oltiin tultukin katsomaan. Ja hän sanoi, että no tulkaa uudestaan sitten, kun olette nähnyt sen asunnon. Ja niinhän me tehtiin ja me ei pidetty siitä asunnosta, mitä me oltiin tultu katsomaan. Ja hän sanoi, että hän kesällä myy sitten sen asunnon ja se miellytti meitä se asunto. Ja viikon kuluttua, niin hän kysyi sitten puhelinnumeroakin tämä pappa ja viikon kuluttua hän soitti, että hän voisi myydä tämän asunnon heti. Että hän voi mennä vuokralle, että kysyn mieheltä, että maksatko sen, mitä lupasit? Ja mies sanoi, että sen maksa, mitä lupasin. Ja niin me ollaan nyt forssalaisia. Ei ihan vielä vakituisesti voida asua, mutta tulevaisuudessa. Ja ollaan ihan tyytyväisiä. Koska ollaan torilla ja koska tuo ankkalampi on tuossa erittäin tärkeä, ne joutsenet. Toivon, että ne on siellä aina, niin mun tarina liittyy noihin joutseniin. Eli silloin, kun olin ihan pikku tyttö, tuommoinen 3-4-vuotias, äidin täti toi mut aina torille lauantaisiin ja totta kai mun oli päästävä katsomaan joutsenia. No, ailitädillä oli tapana pitää pitkää mustaa takkia ja nuo joutsenet eivät sitten ollenkaan tykänneet siitä. Ja kerran olin sitten ilmeisesti ollut vähän pahalla päällä, kiukutellut, kun ailitäti sanoi, että jolle et ole kunnolla, niin hän sitten syöttää mut joutsenille tai jotain ja mentiin sitten sinne katsomaan taas joutsenille ja joutsenille kävi ailitätin kimppuun pitkän mustan takin takia ja minä silloin päätin, että ei enää uhkaukset auta, että joutsenet on mun puolella, niin toivottavasti joutsenet pysyy ikuisesti Forssan torilla.